No niin, lähdetään sitten taas liikkeelle. Rakas pesäkarhut väki, tervetuloa tänne Karhukorneriin Erkku-areenalle. Tänään meidän vieraana Susanna Puisto, joka ei paljon esittelyjä kaipaa. Mutta kaipaako hän Poriin? Miltä tuntuu olla täällä tämän yleisön edessä? No, en nyt voi sanoa, että kaipaan Poriin. Että kyllä mä Joensuussa ja Jomassa tosi hyvin viihdyn, mutta kyllä on vähän ekstra perhosia vatsassa, se on pakko myöntää, että paljon jännittää. Joo, meitäkin jännittää sitä sun puolesta nyt tossa, että mitenkä. Tänään valmentajan roolissa. Miltä matka tuossa roolissa on tuntunut nyt sitten? No tosi hyvältä on tuntunut, että monipuolisia juttuja tossa niin tehdään talvella niin noi yläkoululeirit ja akatemia-aamut ja sitten tuossa naisten arjessa tiiviisti mukana ja kesällä nyt vähän nuo junnuhommat hellittää, niin saa tätä naisten hommaa tehdä, että kyllähän tuo useamman käsiparin tarvii, että saa laadukasta tekemistä tehtyä. No niin, joo, me tullaan itse tuolta jääkiekon parista ja ollaan tuolta jääkiekko-ääntä tonne katsomoon. Jääkiekossa mennään valmennuksessa entistä enemmän henkilövalmennuksen ja pelaajat otetaan huomioon niin kuin yksilöinä. Millaista toi pesäpallossa valmennuksessa, millaista sinulla siellä? No kyllähän se on aika sama linja siellä, että yksilöt otetaan hyvin huomioon ja yksilön pitää ottaa myös joukkue huomioon. Se on semmoinen taito, mitä pitää myös harjoitella, mikä ei missään nimessä ole itsestäänselvyys. Että kyllähän se paljon yksilöpohjasta on, kun mietitään lyöntivalikoimaa ja lyöntiratkaisuja esimerkiksi peleihin, niin kyllähän se siitä yksilöpohjalta nimenomaan lähtee. No niin, joo. Sinulla on vielä meneillään, mä tuossa vähän kalastelin tietoja mutta sulla on vielä meneillään tuo valmentajan tutkinto. Onko? Joo, on ammattivalmentajatutkinto. Suoritan tässä samalla, että se on oppisopimushomma, niin se loppuu sitten. Tai valmistun silloin, kun sopimus sitten päättyy. No niin, sitten ihan jatkokysymys tähän, eli tykitetään täältä menemään. Eli millainen valmentaja sä haluaisit olla sitten tulevaisuudessa? Onko sulla joku semmoinen ajatus jo siitä, että millainen valmentaja Susanna Puisto on sitten, millaista roolia ja sen sellaista? Avaas vähän. Vaikea kysymys. No kyllä mä nykyisestä roolistani tykkään tosi paljon. Tietysti tätä hommaa nyt vielä opettelee, mutta niin kuin pelaajana niin ei valmentajana koskaan ole niin valmis, että se on selvä. Mutta tykkään tämänhetkisestä roolistani enää mahdottomana, ettenkö olisi vaikka kakkospelijohtaja, että Kaarelle tulisin. Mutta varmaan semmoinen unelma ehkä tässä niin kuin valmentaja-ammatissa on se, että joku pelaaja voisi joskus sanoa, että minun läsnäoloni tai minun apuni on vaikuttanut hänen pelaamiseen niin kuin positiivisesti ja auttanut häntä, niin se on varmaan semmoinen unelma. Kuulostaa hyvältä. No millaisista elementeistä syntyy sitten hyvä joukkue? Sä olet ollut osa tätä pesäkarhujen joukkuetta, mutta nyt sä olet osa Joman joukkuetta. Millaisista elementeistä syntyy hyvä joukkue? No kyllähän se mun mielestä kaikki pohjautuu siihen joukkuehenkeen ja siihen yhteisöllisyyteen, että se kaikki lähtee siitä, että sit kun se porukka on tiivis ja ymmärtää, että ne tekee sitä asiaa se yhteisen hyvä eteen, niin sit se kestää myös hyvin ne haastavatkin hetket. Ja oikeastaan ne haastavia hetkiä myös tarvitaan, että pystytään kasvaa niin kuin tosi tiiviisti yhteen. Että kyllähän se joukkueessa menee niin, että ne ketä niin kuin voittaa, voitosta voittoon menee. Ja kyllähän silloin kaikilla on hauskaa ja kivaa, mutta sitten kun tulee sitä tappion karvasta kalkkia, niin sitten se, että se joukkuehenki kestää sen ja tiivistyy siitä vaan. Niin, siitä koostuu mun mielestä hyvä joukkue. Tietysti se, jos nyt pesäpalloa miettii, niin hyvä olisi, että olisi vähän nopeita jalkoja ja lyöntivoimaa ja näin, mutta mun mielestä kuitenkin tuo joukkuehenki ja se yhteisöllisyys on kaikista iso juttu. No niin, ja aina mennään vaan jännittävämpään suuntaan tässä, kun mietin näitä kysymyksiä sinulle. Elikkä, no, heitetään tämmönen, avaisitko sä Joman taktiikkaa tänään? Et arvata. Eli ajatuksessa päivän vastustajasta, eli meistä pesäkarhuista. No, pesäkarhuissa on paljon tuttuja pelaajia ja sitä on ollut ihan kiva. Pelejä on katsonut paljon myös ihan tavallaan NS-viihdemielessä, mutta sitten tietysti kun on otteluihin valmistautunut, niin katsonut vähän toisellakin silmällä, että
No jos rehellinen on, niin mun mielestä ehkä pikkasen haastavia hetkiä ollut nyt pesäkarhuilla tässä omassa pelissään. Et sisäpeli ei ehkä ole pyörinyt niin kuin on niin kuin odotettu. Et se on varmaan se isoin heidän haasteensa. Et toivotaan tietysti, eihän se meilläkään nyt pari viime peliä ole oikein se sisäpeli niin rullannut, mitä on alkukaudesta odotettu. Et toivotaan, että saadaan se tänään auki ja tehtyä niin lisää tuskaa pesäkarhuille. Kiitos vastauksesta. Erkku, meillä on täällä tällainen, että kierrätetään näitä kysymyksiä aina, ja meillä oli viimeksi täällä Timo Rauvola, ja hän nyt käski kysyä tämmöisen kysymyksen, että miksi juuri pesäkarhut? No sä vastaat tähän nyt sitten, mitä vastaat. Vaikka hän niin kuin Timo tietää, niin en kyllä osaa yhtä ajatella, mitä hän on tällä ajatellut. Mutta miksi juuri pesäkarhut? No, koska täällähän on ainutlaatuinen tunnelma, että siitä ei pääse mihinkään. Että se, että vaikka Joensuussa viihtyy, niin toivoisin, että sielläkin se yleisö ymmärtäisi ja löytäisi myös naisten peleihin ja siellä syntyisi semmoinen yhteisöllisyys myös sinne peleihin. Et tietysti Joman tarina nyt kasvoi alussa, että siellä nyt ei montaa vuotta vielä superpesistä edes pelattu, jos pesäkarhuihin vertaa, että siellä työ on kesken, mutta miksi pesäkarhut, niin se on tää yhteisöllisyys. No niin. Sitten tällaisia hauskoja tarinoita. Eli sulla niitä kyllä varmasti on. Nyt mennään vähän muistelua tuonne pesäkarhujen aikoihin. Niin täältä Erkku Areenalta joku hyvä juttu, tai sitten tuo Pukukopista, mitä sä nyt sit haluat avata meille. Kerros joku juttu. Jännä juttu, tämä on ensimmäinen tarina, mitä tulee mieleen, mutta kaikille tuttu ja rakas Jarkko Pokela, niin reissulla oltiin tuolla bussissa menossa ja hän nosti semmoisen kuivalihapussi, että syö sitä kuivalihaa sitten siinä evästä siihen proteiiniin, niin kuin mies nyt vartalo on kuin temppeli, niin tiedetään, että proteiiniä tarvitaan, niin siinä sitten hän otti jonkun semmoisen valkoisen pussin, mikä siellä kuivalihapussissa oli ja laittoi ne siinä sekaan ja oli syönyt ne ja sitten saako katsoa sitä valkoista pussia. Se kysyi, että mitä tarkoittaa, että do not eat. Sitten sanottiin, että niin mitä sä oot tehnyt? No mä mietin, että mikä tässä nyt oli, että kun tää jotain valkoista maustet laitoi näihin kuivalihaa, mutta miehellä on vatsa kuin gladiaattorilla, niin hyvin siitä sitten selvittiin. Mutta tää oli nyt eka tarina, mikä tuli mieleen. Ei, tää oli tässä kategoriassa ihan hyvä tarina. No niin hei, ensi kertaa nyt sitten kysyn, meillä on yleensä ollut aina pesäkarhujen ja näin, mutta nyt mä kysyn vastustajajoukkueen edustajalta, että kuinka tässä ottelussa nyt tulee käymään? Tää on vaikea kysymys. Mä ennustan tästä tosi tasaista ottelua, että se on mun ennustus. Mä piru vielä niin kovasti toivon, että me nyt voitettaisiin. Mut en mä osaa sanoa, miten tässä tulee käymään. Tosi tasainen ottelu, se on mun ennustus. Joo, meillä on tosiaan tasaväkisiä täällä. Hei, sitten on ollut näitä yleisökysymyksiä jossain kohtaa tässä aina silloin tällöin. Onko nyt joku, joka haluaisi kysyä Susannalta jotain? Jaha, sieltä. Mä olen hänen entinen liikunnanopettajansa Verikodista. Muistaakseni vielä, kun oli koulun vesistunteja, kuka järjesti kaiken? Opeen ei tarvinnut tehdä mitään. Susanna tuli kentälle ja pisti joukkoet ja pisti likat ojennukseen. Ja liikunnanopettaja nautti, että kiitos niistä ihanista yläasteen ajoista ja tsemppiä tähän iltaan. Ihana, kiitos. No niin. Sellainen hetki sitten. No niin, hei. Mä voisin näyttää nyt tonne sit kameramiehelle, että pistetään tästä kohtaa poikki pian. Mutta me kiitetään sinua tästä haastattelusta ja toivotaan Jouallekin onnea. Me tietysti halutaan voittaa myös kovasti, mutta tasaväkinen ottelu tulee. Hyvä, pistetään tästä kohtaa poikki.